No niin, tänään aion kertoa teille visuaaliarkistosta ja siihen liittyvästä tärkeästä komponentista e-lehdestä. Tässä on erään e-lehden, Karavan-lehden visuaaliarkiston etusivu, eli mä pääsen tästä menemään uusimmalle sivulle, eli valita uusimman lehden, mennä arkistohakuun. Tässä mä oon hakenut kaikista Karavan e-lehdistä vuodelta 2005 sanan Matti. Ja voidaan kokeilla, eli tässä esimerkiksi vuodelta 2008 numerossa 4, sivulla 12, Matti Esko. Ja näin nopeasti sinne tulee tää haun jälkeen ja tää kone näyttää sitten korostekynällä tämän Matti-sanan. Se voi olla ammattilainen tai Matti tai Mattila. Okei. Mennään vielä tähän visuaaliarkistoon. Eli mä voin valita sitten mennä toiselle sivulle tässä arkistossa ja valita jonkun yksittäisen lehden täältä minne menen tai vuosikerran, jota tarkastelen tai josta haen näitä tietoja. Mennään vaikka sivulle 2000 tai lehteen 2010 ensimmäiseen numeroon. Täällä on myöskin mainoslinkit mainostajia varten. Esimerkiksi sivulla 2 on Isabella. Ja kun mä menen sinne sivulle 2, painamalla tästä pääsen suoraan Isabellan sivuille. Ja tämähän on aina myöskin vanhoista lehdistä pääsen uusille sivuille tietysti aina, tai haluttaessa pääsen sille sivulle, kun minne halutaan. No kun mä olen tällä sivulla, niin mä voin, tai tässä lehdessä, niin mä voin täältä samalla tavalla hakea vaikka tämän Matti-sanan ja tällaisella vaaralla se hakee, ja Matti Nykänen loistaa Tansaniassa julkistetussa postimerkissä. Oho, en tiedä oliko tämä nyt paras mahdollinen, mutta kuitenkin. Tämä on ilmeisesti jostain postimerkkijutusta tämä juttu. Mä pääsen kulkemaan sivulta toiselle tietysti, tekemään hakuja. Voin katsella näitä pikkukuvia täältä. Taas kun ne tulee sinne. Pikkukuvia eli näitä aukeamman kuvia. Halutessaan pääse täältä halutulle sivulle. Pääsen tietysti taaksepäin edelliselle sivulle tai edelliselle kohdalle, mistä lähdin tänne. Pääsen julkaisun loppuun, alkuun ja niin edelleen. Tietysti täällä voidaan zoomata ja etsiskellä asioita. No tämä sama homma on tehty tietenkin myöskin iPhoneille, muille alustoille, iPhoneille, iPadille, Androidille. Tässä on tämä viimeisin Karavan-lehti. Täällä voidaan scrollata näitä kaikkia lehtiä, jos mä haluan sitten sinne lehteen 1/2010, niin se käy näin. Ja täällä sitten taas voidaan mennä seuraavalle sivulle. Voidaan nämä rullattavat kohteet laittaa tänne tämän lehden sivuiksi, jolloin mä voin täältä myöskin valita, että mä haluan vaikka sivulle 50 tässä tapauksessa. Ja sieltä löytyy jotain jännää ehkäpä. Mä voin hakea täältä
Haetaan vaikka se Matti taas. Osaakohan tää muuta edes hakea? Ehkä se osaa. Aha, tätä pitäisi zoomata, että tämmöiset isosarmiset pystyisi myöskin. Eli tässä on sitten tämä haku, tämä on tästä numerosta ja siellä esimerkiksi sivulla 118 on nyt sitten Matti-sana jossain ja sieltä se löytyy sitten tarvittaessa. Mä voin hakea myöskin kaikista lehdistä. Tässä on vielä helpottamalla laittaa tämä alkaen. Eli mä haluan alkaen vuodesta 2008 etsiä vaikka nyt tällä kertaa Pekka-sanaa. Sieltä tulee vuosi 2008, ensimmäinen numero. 2008 menee siinä. 2009 ja siellä vaikka sitten 2009 numerossa 5 sivu 6. Sieltä löytyy Pekka. Ilmeisesti on päätoimittajan etunimi tässä tapauksessa. No joo, eli tämä toimii tällä vastaavalla tavalla, että alas voidaan laittaa rullattavat sivut tai kaikki lehdet. No sitten meillä on esimerkiksi näitä kirjoja. Meillä on tässä ensivastekirja sekä suomeksi että ruotsiksi. Olen laittanut nämä nyt tällä kertaa näin tänne. Eli me voidaan mennä tästä ruotsinkielisestä suomenkieliseen versioon. Ja täällä aivan samalla tavalla voidaan laittaa sivut esitettäviksi täällä alareunassa. Ja voidaan etsiä täältä joku, tuosta tuo sivu aukeama 72-73, jos tässä on joku tärkeä toimintaperiaate. Okei. Ja sitten tietysti tänne saa kaikkea muutakin materiaalia. Et esimerkiksi tässä mä olen laittanut esimerkiksi, että on nämä kirjat, pääsee kirjasta toiseen ja myöskin voi tämmöistä demovideoa esittää. Tämä nyt ei ole paras mahdollinen tähän aiheeseen, mutta muutakaan ei tuossa aamulla löytynyt, niin katsotaan mitä Bill Clinton ja Boris Jeltsin on mieltä vuonna 1995. Я вам говорю, что вы провалились. Well, now for the first time I can tell you that you're a disaster. Be sure you get the right attribution there. Я надеюсь, что мы правильно. Okei, ja jos ei tää ollut oikea video tai halutaan muuten palata sitten sinne ensivastekirjaan, niin päästään tällä tavalla näin. Ja normaalisti hakuhan täältä toimii sitten samalla tavalla, eli laitetaan vaikka veristä asiaa sieltä, niin sieltä löytyy kaikki verisuonet ja niin edelleen. Ja verisuonet ovat epänormaalisti laajentuneet sivulla 43, niin katsotaan sitä. Eli täältä löytyy sitten nämä. Ja niitä voidaan sitten zoomata. Ja tämä sama homma pelaa tietenkin myöskin iPhoneissa. Tämä serveri tunnistaa automaattisesti, ollaanko yhteydessä Macillä, PC:llä tai iPadilla, iPhoneilla, Androidilla. Käyttäytyy sen mukaan. Kiitos.